Atrian kalkkunan juhlafile. Tämmönen olisi nyt vuorossa. Vähän reilu kiloinen. Tämä on semmoinen, että poista etiketti, älä avaa pakkausta. Kypsenä uunissa 2 tuntia. Elikkä tämä on tehty semmoisen, että tämä muovi on kuuman kestävää. Ja sitten kun kalkkunastahan tulee hirveän helposti kuiva. Mutta tässä ei pääse nesteet lähtemään mihinkään ja kaikki nämä mausteet pysyy täällä. Niin me veikkaan, että tämä on aika kätsä hyvä systeemi. Pistetään tämä nyt tuonne airfryeriin. 4 kertaa 30 minuuttia 150 astetta. Niin päästään sitten maistelemaan. Sinne vaan air fryeriin. Siinäpäs se nytten on. Hyvin onnistu tuossa airfryerissa. Tosin laitoin sitten lämpötilat vähän. Se ensimmäinen puolituntinen oli se 150 astetta. Sitten tiputin 130, koska se on kiertoilmauuni. En tiedä, teinkö siinä väärin vai teinkö oikein, mutta näin tein joka tapauksessa. Niin ihan tuo hyvännäköinen köntsä on. Katsotaan vähän, miltä se näyttää täältä sisältä. Hyvältähän tuo näyttää. Otetaan sieltä pikkuinen makupala tuosta. Ei ole kuivanut. Ei ole kuivanut ollenkaan. Ihan näyttää niinku siltä niinku se pitääkin. Oikein hyvä tuntuma on tuossa ja mie tein sille lisukkeeksi sitten tämmösen makaroni. Näyttäis zoomia vähän pienemmän. Tämmösen makaroni hässäkän. Siinä on keitettyä makaronia, sipulia, tomaattia, kurkkua ja paprikaa. Majoneesikastiketta. Niin mäpä tekasin tästä annoksen ja katsotaan vielä sitten, otetaan makujaiset. Siinäpä sitä herkkua nyt on. Eli tää on tämmönen niinku kalkkunasalaatti. Kalkkunamakaronisalaatti oikeastaan. On hyvä. Täytyy sanoa, että tässä on hyvin semmoinen lempeä maku. Ei ole yhtään yli maustettu. Yrteillähän tuo taisi olla maustettu jollain tappaa, niin käy hyvin tämmöisen makaronilisukkeen kanssa vallan mainiosti. Siihen hyvä kauraleipä vielä. Mukkaa jo lasillinen maitoa. Ai. Tää on niin balanssissa tää koko homma, että ai. Voi. Ei se aina tarvi olla perunaa tai niinku näitten broilerikanaa kalkkunatuotteiden kanssa riisiä. Ihan käy tämmönen makaroni.
hässäkkä siihen mukaan. On hyvä. Joo. Kuulkaapas, minä jatkan täällä syöntiä. Ja. Toivottelen oikein mukavaa päivän jatkoa. Tässä on vielä jonkun verran tekemistä tuon Jeff Warren liveen kanssa huomenna, eli keskiviikkona, 10. päivä kello 18. 10. päivä helmikuuta 2021 kello 18. Jeff Warren jakso 6. live-lähetys, eli siellä on tulosjulkaisut ja katsotaan mitä kaikkea muuta. Ja taidetaan julkaista jo seuraavan kisan raaka-aineet ja seuraavan kisan aikataulukin. Joo, näin me taidetaan tehdä. Syökähän työkin hyvin ja oikein mukavaa päivänjatkoa. Kiitos kun katsoit ja moikka!